Hello, tänään me lähdetään käymään Elinan kanssa kaupassa. Näytetään vähän minkälainen supermarketti täällä on verrattuna Suomen Prismaa. Let's go! Olemme saapunut kohteeseen, joten nyt lähdetään katsomaan, mitä tuolta kaupasta löytyy. Käveltiin siis läpi noitten kaikkien tuoreiden hedelmien. Niin, äsken käveltiin läpi siis tuoreiden sekä hedelmien osasto. Ja nyt lähdetään etsiä vähän Suomen ja Jenkkien koko eroja näissä pakkauksissa. Tässä on siis Suomen, mikä tää on, tomaattikastike koko. Ja tässä on niin kuin Amerikan versio. Tässä on vastaus. Ja tässä seuraavana näette vaalea leipäosasto. Ollakaan vaalea leipä, ei ole tumma leipä. Oikeasti kuin monta niinku? Kaikkien tuttava Nutella Suomen koossa ja tässä on sitten Amerikan koossa. Pieni ero. Tässä on sitten muutama erilaista ketsuppia, sinaappia ja BBQ-kastiketta. Ja kunhan päästään tämän osion ohi, niin sitten täältä tulee salaatinkastike-osio. Ja Elina voi näyttää tuosta vähän salaatinkastike-eroa. Tässä on pieni koko, iso koko. Tätä oli rypsiöljyä. Tässä on niinku tämmönen normi Suomen koko, niinku 0,5 litraa. Tässä on niinku 4 litraa täyttä öljyä. Ja jotta ei kävisi tylsäksi, niin tässä mun vieressä menee karkkiosio. Ja tuolla Elinalla on vähän näyttää Suomen karkkipussi koko eroa sekä Jenkki karkkipussi eroa. Karkkipussi. Karkkisa. Tässä on siis normaali suomalaisversio muroista. Ja sitten täältä löytyy tämmönen Jenkki koko muroja. Seuraavana käydään läpi limppariosio, joka on siis noin 2x25 metriä. Ja täällä siis ihan normaalisti tommonen 2 litran limpparipullo maksaa dollarin, että just saying! Oh, mitä sulla on siinä? Herkkulleja. Niin kun huomatkaa ero. Tässä on 2 desiä ja tässä on 0,5 litraa. Mä laskin äsken, että kokiksia löytyy reilusti yli 30 erilaista. Villarotoksi vähän sipsiä. Saanko esitellä? Ja tää on siis kaksipuoleinen, älkää ymmärtäkää väärin. Näin. Mitä olisi elokuvia vähän loppareita. Sitten kun sä terveellisempää, niin tässä on muutamia vitamiinivesiä sekä muutamia urheilujuomia. Tässä on siis tämmönen niinku... mikä tää on? Mikä tää muuta on? Urheilujuoma. Urheilujuoma, niin kuin minä juon yleensä niin kuin treenin jälkeen. Tässä on varmaan semmoinen, mitä niin kuin pulmentula juomi. Yritettiin kovasti etsiä niin kuin Suomen kokoista pizzaa, mutta...
tää on niinku pieni mahdollinen, mitä on. Niinku, pidetäänkö pizzaperä tai tällä? Vai niinku tällä? Tää on niinku viis mun päätä. Ja koska Heli on täällä au pairi, niin hän näyttää niinku hänen niinku... Ei, hän niinku niinku niinku. Ja koska Heli on täällä au pairina, niin se näyttää pari niinku arjen apuria. Suomessa siis käytetään BYRC:ää tämmöisessä koossa, tässä löytyy 40. Ja sit meiltä jenkkikokoja, mitä meillä kotona löytyy, niin on tämmönen 3-kilosäkki. Suomen koko ei löytynyt, mutta tämä on pieni tämmönen vartalorasva. Ja tässä sitten vieressä tää jenkkikoko vartalorasvasta. Tässä on Suomen family size -pakkaus. Tässä on sitten jenkkien family size -pakkaus. Jos haluatte niin kuin leivän päälle voita, niin tässä on pieni hylly sillä. Sitten voidaan havainnollista, niin tässä on Suomen 400 gramman paketti. Ja tässä on jenkkien 2,5 kilon paketti. Ja saanko esitellä juusto-osion? Nähden ei siis käytä leivän päällä niin kuin normaali juusto niin kuin Suomessa. On tosi paljon raasteita ja semmosia juustotikkuja, mitä syödään niin kuin eväänä. Mutta katsotaan kuitenkin, että kuinka monta erilaista laatua löytyy. Tässä on siis Suomen maitotonko koko eli litra, mutta näitä ei oikeasti valehtelematta kukaan täällä käytä, vaan kaikilla on kotona vähintään yksi tämmönen kokoinen leivä. Kaikilla on kotona vähintään yksi tämmönen kokoinen leivä. Tässä oli siis meidän kauppareissu. Toivottavasti tykkäsit videosta ja me nähdään taas pian. Bye! Suomi on reo. Hei, aloitit liian heti. Tää mun auto.